Kiinnostaako akkukemikaaliala? Onko sinulla pohjakoulutus esimerkiksi prosessi-, sähkö-, konetekniikka- tai laboratorioalalta? Tässä lähetyksessä kuulet lisää johdatus akkukemikaalialalle työvoimakoulutuksesta Kajaanin ammattikorkeakoulussa. Voit osallistua keskusteluun lähettämällä omia kysymyksiä ja kommentteja chatin kautta. Tervetuloa Kainuun TE-Liveen! Ja tervetuloa mukaan lähetykseen Kajaanin ammattikorkeakoulun kouluttaja Ester Takaluoma. Kiitos paljon. Johdatus akkukemikaalialalle koulutuksella luodaan vahvaa osaamispohjaa, jolla opiskelija pystyy sitten tulevaisuudessa työskentelemään erilaisissa tehtävissä akkuarvoketjun eri vaiheissa. Niin kerrotko Ester hieman tarkemmin tästä helmikuussa alkavasta koulutuksesta? Kyllä mielelläni. Eli ensimmäistä helmikuusta alkaen käydään läpi meillä kurssilla aika lailla akkujen arvoketju alusta loppuun asti. Eli kaivoksesta kierrätykseen ja siitä, mikä välissä on akkujen kennojen tekemiseen, prekursa tekemiseen ja niiden käyttö, vihreä energia ja sähköauto. Ja mikä on tämän koulutuksen tavoite? Tavoite on auttamaan opiskelijat syventämään akkualan osaamista heidän peruskoulutuksen päälle, jolla heillä on edellytykset työllistyä mahdollisimman nopeasti koko arvoketjun kautta erilaisiin yrityksiin. Ja kenen tähän koulutukseen kannattaa hakea? No mielellään sellaiset hakijat, joilla on jonkunlainen luonnontieteellinen pohja, koulutus, insinöörikoulutus. Kuten äsken sanot, konetekniikka on hyvä ja sopiva sähköinsinööri tai vaikkapa laboratorion alan tekijä. Millä perusteella opiskelijat sitten valitaan tähän koulutukseen? No ensisijaisesti opiskelijat hakevat TE-toimiston kautta, mutta sen jälkeen käymme henkilökohtaiset haastattelut läpi ja siinä on oma motivaatio, oma peruskoulutusta, varmasti ne tärkeimmät asiat, johon pistämme huomioon. Miten sisältääkö tämä koulutus harjoittelua? Kyllä. Koulutus itse on 100 päivää pitkä, joka sisältää 60 päivää opetusta, teoriaopetusta ja sen jälkeen 40 päivää työharjoittelualan yrityksessä. Miten paljon tässä koulutuksessa on lähi- ja etäopetusta? No, suurin osa on etäopetusta niin, että mahdollisimman suurella alueella opiskelijat voivat hakea siihen. Ensimmäinen ja viimeinen päivä ovat lähiopetusta ja sen lisäksi 2x3 päivä laboratorioharjoitusta, kun siitä ei nykytekniikalla ei vielä pystytään etänä suorittaa, ja yritysvierailut. Minkälaisiin haasteisiin opiskelijoiden kannattaa varautua? Tämä koulutus tulee olemaan aika tiukka setti. Alue on laaja, opettamista ja oppimista on paljon ja aika on hyvin lyhyt. Eli tulee olemaan semmoisia aika tiukkia 8 tunnin päiviä myös. Miten opinnot sitten muotoutuu opiskelijoiden kiinnostusten tai taustan mukaan? Meillä on kaikkialle semmoinen kokonainen kurssisetti ja ehkä ensimmäisellä kemian perusteiden kurssilla luodaan se pohja, eli löydetään se pohjalinja, jolla sitten etenemme kaikille. Mutta jos on esimerkiksi jotakin, mitkä opiskelija erityisesti kiinnostaa, kyllä mielellään voidaan siitäkin ottaa huomioon. Millaisiin tehtäviin voi sitten koulutuksen jälkeen työllistyä? No, työllistyminen pohjautuu sitten opiskelijan oman koulutukseen ja perusammattiin, mutta toivomme, että opiskelija löytyy työtä sitten koko arvoketjun aikana, vaikkapa kennojen valmistukseen tai tehtäiden operaattoreina
laatuvarmistuksiin sinselleisiin. Mikä tässä koulutuksessa on sitten erityisen hyödyllistä opiskelijalle? Mä näen sen niin, että tämä koulutus ja koulutuksen sisäly rakentaa semmoinen vahva ja luja pohja, hyvin luonnontieteellinen pohja ja kemiallinen pohja, ja se sitten vahvistaa sen opiskelijoiden oman alan ja oman kehittäminen sitten siellä itse työpaikan päällä. Tämä tulee olemaan se pohja, joten sitten kaikki muu perustuu. Ja katsotaan tähän väliin, mistä työvoimakoulutuksessa on kyse. Työvoimakoulutusta järjestetään aloille, joilla on pulaa osaavasta työvoimasta. Koulutukseen osallistumalla parannat omia työllistymismahdollisuuksiasi. Koulutus voi sisältää lähi- ja etäopetusta sekä itsenäistä opiskelua, mutta merkittävä osa oppimisesta tapahtuu opiskeltavan alan työpaikoilla. Työssäoppimisjakso on myös hyvä mahdollisuus luoda yhteyksiä alan työnantajiin ja siten nopeuttaa omaa työllistymistäsi. Koulutus on tarkoitettu työttömille ja työttömyysuhan alaisille. Työttömyysuhan alaisia ovat esimerkiksi lomautetut, osa-aikaisessa työsuhteessa olevat, määräaikaisessa työssä olevat, joiden työsuhde on päättymässä, sekä opiskelijat, joiden opinnot ovat päättymässä. Jos et ole varma, täytätkö hakuehdot, ole yhteydessä TE-toimistoon. Koulutuksen ajalta voidaan maksaa työttömyysetuutta korotettuna. Tämän lisäksi maksetaan verotonta kulukorvausta. Työttömyysetuuden maksaja tekee päätöksen korvauksen määrästä. Akkukemikaalialalla on laajasti erilaisia yrityksiä ja työtehtäviä. Nyt kuulemme Akkuser Oy:n toiminnasta akkujen ja paristojen kierrätyksen parissa. Tervetuloa mukaan lähetykseen Akkuser Oy:n toimitusjohtaja Tommi Karjalainen. Kiitos. Tommi, kerrotko lyhyesti Akkuser Oy:n toiminnasta? Akkuser Oy on Nivalassa Pohjois-Pohjanmaalla toimiva yritys, joka on erikoistunut kannettavien akkujen paristojen kierrätykseen. Ollaan toimittu vuodesta 2005 ja tällä hetkellä meille tulee kaikki Suomesta kerätyt, käytetyt kannettavat akut ja paristot, ja sen lisäksi me tuodaan muun muassa kännyköissä ja läppäreissä käytettäviä litiumioniakkuja kierrätettäväksi useammasta Euroopan maasta. Tommi, mitä akkuarvoketju tarkoittaa ja miksi eri vaiheet siinä on tärkeitä, muun muassa akkujen ja paristojen kierrätys? No, akkuarvoketju on hyvin laaja käsite sieltä metallien kaivamisesta ja jalostamisesta ja siitä edelleen kemikaalien tekemisestä ja siitä kemikaaleista saatavien prekursoreiden tekemisestä aina sinne katodivalmistukseen ja anodivalmistukseen saakka. Ja siinä sitten seuraavat stepit on tietenkin kennovalmistus ja akkupakettien valmistus. Ja kierrätys on läsnä tietenkin siellä loppupäässä, että loppuun käytetyt akut ja paristot, ne tulee kierrättää oikeaoppisesti. Niitä ei saa kaatopaikata eikä hävittää muutenkaan huonoilla tavoilla. Ja totta kai sitten kun ne kierrätetään, niin sieltä saadaan materiaaleja, metalleja uusiokäyttöön sinne arvoketjun alkupäähän. Että sillä pystytään sitä neitsellisen materiaalin tarvetta pienentämään. Ester, miltä akkukemikaalialan tulevaisuus näyttää? Mä näen sen kyllä hyvin kasvavalla alalle. Että nyt alkaa jo olla yrityksiä toimessa ja niitä tulee enemmän ja enemmän. Tommi, minkälainen rooli akkujen ja paristojen kierrätyksellä on tulevaisuudessa? No, rooli tulee kasvamaan, että akkujen ja paristojen käyttö tulee kasvaa, niin sitä myötä niitä kuluu enemmän loppuun ja niitä tulee enemmän kierrätykseen. Ja on lainsäädäntö myös ohjaa sinne suuntaan, muun muassa EU-uusi akkuasetus, niin siinä kiertotalouden rooli tulee olemaan entistä isompia kierrätystä ynnä muuta kiertotalouteen liittyvää siinä korostetaan.
Ester, minkälainen palkkaus akkukemikaalialalla yleisesti ottaen on? Se paikka varmasti riippuu siihen opiskelijan oman pohjakoulutukseen, mutta yleensä on kyllä niin, että teollisuudessa on aika hyvät paikat. Suosittelen. Tommi, sinulla on työkokemusta myös ulkomailta, niin miten se on ollut hyödyksi tällä alalla? No Akkuser, vaikka pieni yritys ollaankin alle 30 henkeä ja 3 miljoonaa liikevaihtoa, niin toiminta on hyvin kansainvälistä, että me tuodaan akkuja ulkomailta, niin kyllä sillä kansainvälisellä kokemuksella on hyötyä siinä, että pystyy olemaan ja neuvottelemaan ja muutenkin tekemisissä niin erilaisten asiakkaiden, akkutoimittajien ja muiden ulkomaisten sidosryhmien kanssa. Miten Tommi, minkälainen merkitys on koulussa opiskeltavilla asioilla tällä alalla, esimerkiksi kemialla? No, kemia on hyvin vahvasti läsnä koko arvoketjussa. Että me ollaan mekaaninen kierrätyslaitos, eli me murskataan ja mekaanisesti erotellaan materiaaleja, mutta siltikin tarvitaan kemiaosaamista ja muissa arvoketjuvaiheissa se kemiaosaaminen on vielä tärkeämpää, että jopa ihan keskeistä monessa arvoketjuosassa. Ester, miksi Kajaanin ammattikorkeakoulun järjestämään johdatus akkukemikaalialalle työvoimakoulutukseen kannattaa nyt hakea? No, me näkemme, että tämä on kasvava alla ja haluamme tarjota sitten opiskelijoille mahdollisimman hyvän ja joustavan matka työllistymiseen. Ja uskon vahvasti, että tämä koulutus siihen auttaa. Tommi, minkälainen henkilö sinun käsityksen mukaan sopii akkukemikaalialalle? No hyvin monenlainen tausta käy. Niin kuin käynyt tässäkin ilmi, että monenlaisesta taustasta voidaan edelleen kouluttautua akkuarvoketjualalle. Mutta kyllä mä näkisin, että ala on niin kasvava ja hyvinkin kansainvälinen, että sellainen henkilö, joka haluaa eteenpäin ja haluaa monipuolista tehtävää mahdollisesti arvoketju eri vaiheessa, niin sellaisille henkilöille, hyvin monenlaisille. Ja meillä on chattiin tullut kysymys, että missä vaiheessa koulutusta harjoittelu alkaa? Se tulee olemaan teoriaopetuksen jälkeen, eli suurin piirtein toukokuun alusta lehtien, 40 päivää. Ja, kiitos Tommi, kun olit meille kertomassa Akkuser Oy:n toiminnasta ja akkukemikaalialasta. Kiitos, hyvää joulua. Kiitos samoin ja kiitos Ester, kun olit meille täällä kertomassa tästä Kajaanin ammattikorkeakoulun järjestämästä koulutuksesta. Kiitos, oli hyvä. Hakukoulutukseen päättyy 9. tammikuuta ja hakuohjeet löydät TE-palveluiden sivuilta työvoimakoulutushaulla hakusanalla johdatus akkukemikaalialalle. Katsotaan loppuun vielä hakuohjeet. Kiva, kun olit mukana. Nähdään taas. Koulutukseen haetaan osoitteessa te-palvelut.fi. Valitse etusivulta haussa oleva työvoimakoulutus. Hakutoiminnolla löydät etsimäsi koulutuksen. Kun kirjaudut verkkopankkitunnuksilla palveluun, hakemukseen tulee valmiiksi työ- ja koulutushistoriatietosi. Hakemuksen perustelut kohdassa voit kuvata tarkemmin osaamistasi, motivaatiotasi ja soveltuvuuttasi haettavaan tehtävään. Hakemus kannattaa täyttää huolella, sillä valinnat koulutushaastatteluihin tehdään hakemuksessa esitettyjen tietojen perusteella. Tieto valinnasta tulee näkyville oma asiointipalveluun heti, kun valinta on tehty, sekä postitse muutaman päivän kuluttua. Lisätietoa koulutuksesta saat koulutuksen yhteyshenkilöiltä. Yhteystiedot löytyvät koulutuksen tiedoista. Työvoimakoulutuksella työllistyy. Hae nyt!